Huomenna ollaan taas lähdössä Ukrainaan. Ja tiedän jo nyt, että me tullaan menemään sellaiseen paikkaan, jonne mä en halua mennä, mutta me mennään joka tapauksessa. Ja niin, mä yritin tuossa aikaisemmin tänään kuvata tuota videota, mutta eihän siitä tullut yhtään mitään, mikä oli ihan hassu huomata. Mutta siis se, mitä mä yritin sanoa, on siis se, että mulla tuli aika paljon asioita nyt päällekkäin, koska mä joudun muuttamaan tästä mun nykyisestä kämpästä pois sen takia, koska tämän kerrostalon 3. kerroksessa oli aika paha tulipalo. Ja tää reissu tulee olemaan aika erilainen niin kuin muihin reissuihin verrattuna, koska tämän tiedon mukaan, mikä meillä nyt on, niin ollaan menossa tosi lähelle linjoja. Mennään takalinjoihin, 50 kilsaa etulinjasta, mutta kuitenkin se on kuitenkin lähimpänä, mitä me ollaan koskaan oltu. Tulee olemaan aika raskas reissu. Toivotaan, että saadaan meidän miinaharavat mukaan. Niiden pitäisi tulla huomenna aamulla, eli ei aamulla, mutta perjantai-päivän aikana. Meillä lähtee lautta perjantai-illalla Viroon ja sieltä sitten ajellaan läpi yön kohti Ukrainaa. Ja toivomme siis näin ollen, että nämä haravat kerkeis mukaan. Ja meidän yritykselle, eli yhdessä yrityksessä toinen omistaja, ja tää on aika tärkeä reissu meille siitäkin näkökulmasta, että nyt me päästään niin kuin meidän kontaktien kanssa keskustelemaan ja näkee ekaa kertaa, ja sitä kautta ehkä saadaan sitten jo ihan yritykselle omaa keikkaa, mikä olisi ihan superhienoa, mutta täytyy katsoa, miten se menee. Mut mä ei enää jännitä niin paljon. Nää alkaa olla aika rutiinia, vaikka tää onkin vasta 3. kerta. Mut ihan hyvä fiilis, luottavainen olo. Tosi erilaista tulee olemaan kuin aikaisemmin ja katsotaan, onko huomenna paniikki vai ei, että tässä tätä kämppää pakkaillessa. Ja kun toivottavasti saataisiin Ukrainasta ostettua meille vihdoin omat kypärät ja noi levyt noihin meidän plate carriereihin, niin se olisi ihan superhienoa. Vaikka ei siis ole tarkoitus nyt siis mennä niin lähelle, että niitä tarttis, mutta katsellaan miten menee tää reissu. Huomenta täältä mun tulipalo remppakerrostalosta. Mä herään joka aamu vähän erilaisiin ääniin. Tänä aamuna mulla oli tällainen herätyskello. Siis mun on kyllä pakko sanoa, että melkein pahimpia on siis nää, että lähdetään illalla. Koska mä oon siis koko päivän ollut ihan ihme waiting modissa ja mä en oo pystynyt tekemään yhtään mitään. Aamulla mä kävin siis ostamassa Lekasta tommosen uuden keikkakassin, koska noi kaikki kamat ei mahtunut enää tohon mun pieneen kassiin. Kun noita on tässä matkan varrella alkanut kertymään jo niin paljon noita kaikkia tavaroita, että oli hieman pakko sitten ottaa jotain muuta. Että pystyy sitten ottaa kaiken mukaan. Ja meidän miinaharavat tuli, niin me saadaan ne mukaan tälle reissulle. Ja I don't know, siis tavallaan mä oon niinku tosi innoissaan siitä, että me saatiin ne miinaharavat. Ja näin, mutta se on jotenkin niinku uskomatonta. Jotenkin on vaikea käsittää, että meillä on nyt ihan oikeasti miinaharavat. Ai niin, nythän mä vasta muistankin, mistä mun piti puhua. Mun piti puhua siitä, kun ensimmäisessä videossa menin mainitsemaan, että mua jännittää se, miten ihmiset suhtautuu siihen, että nainen lähtee Ukrainaan. Ensimmäisen reissun jälkeen sain kommentteja. Mun tappeluparilta kysyttiin, tai sitä niin kuin sille kommentoitiin, että vitsi sä oot kyllä hurja äijä ja respect ja niin kuin kaikki tällainen. Ja muuta kysytään, että olihan teillä matkavakuutus? Nice. Oli muitakin kommentteja, mutta ei nyt just tuu mieleen. Ja sitten mulla on avattu päätä siitä, että mitä vittua mä kuvittelen olevani. Mun tappelupari saa kaikkea preissausta ja kaikkea sellaista, että vitsi te ootte kovia. Ja nyt, just kun mä olin lähes kävelemään pysäkille, niin mä sain viestin yöltä mun seuraajalta Instagramissa, että vittuuko meet itse sinne tappamaan. Ja mä oon ihan silleen, that's what it is! Silleen totta kai mä menen tekee Ukrainaan vaan itsemurhan, että niinku, ihan kun mä vois tehdä sitä koton Suomessa. No niin, nyt ollaan
laivaterminaalissa menossa Viroon. Matkan alku on ollut mielenkiintoinen, kuten aina. Katot mua taas niin silleen tiukasti. Nyt olen taas ilmeilee toi mun tappelupari, mutta ollaan nyt siis taas yhdistytty tappeluparini kanssa. Ja ollaan nyt siis menossa Viroon. Ei mulla ole mitään järkevää sanottavaa, mutta mä ajattelin, että varmaan silloin jotain hauskaa, mitä se haluaa sanoa. No, joo. Tänään tuli meille uunituoreet miinaharavat. Ja niin mitä tuossa on ohjekirjaan kerännyt katsoa, niin aika pätevät vehkeet taisi tulla, että laitteet pystyy erottelemaan jopa pullonkorkit jogurttipurkin kannesta. Sen lisäksi tietysti kaikki ne tarpeelliset miinat ja räjähdysaineet ja pommit ja muut. Eli aika lailla pätevät laitteet, mutta olihan niillä vähän hintaakin, mutta aika jeppis tunnelmat on sen suhteen. Ja nyt sitten laivalla yli, sitten Via Balticaa Puolaan ja Puolasta Ukrainaan. Ja sitten me vielä lähdetään itärajaa kohti. Yes. Että sellaista on tiedossa meillä. Niin kuin mä tuossa aikaisemmin jo kerkesinkin kertoa, niin mua kyllä jännittää, koska ollaan menossa varmaan aika karvaiseen paikkaan. Mikä tietysti on ja näin. Itsellä on vähän vaikeuksia miettiä tässä kohtaa, mitä mun pitäisi sanoa, koska vielä vähän ahdistaa. Aikaisemmin tänään mä sanoin, että mua ei ahdista, mutta that was a lie. Nyt alkoi ahdistaa ja nyt kippistä vaan. Me ollaan nyt Latviassa ja mä lähdin käymään kuseella täällä Metikössä, koska mä oon vähän skeptinen ton pajamajan kanssa. Piti pysähtyä tankille ja kävin vähän vaeltamassa tosiaan. En mä tiedä. Tää alkaa valottua pikkuhiljaa tää reissu ja sen vakavuus. Eli tosiaan ollaan menossa aika lähelle etulinjaa ja tässä ollaan nyt sitten keskusteltu kaikkea siihen liittyvää juttua, kuten esimerkiksi, että kun siellä tulee ilmahälytys, niin se on sitten ihan oikea ilmahälytys. Että pitää ihan oikeasti mennä sitten ilmasuojaan. Ja näin. Kello on nytten, vittu paljon se on. Perse. Kello on nyt 3.20. Ollaan Latviassa, ajettiin Viron läpi. Oltiin joskus ennen yhtä Virossa. Ja nyt sitten lähdetään jatkaa matkaa kohti Ukrainaa. Ollaan Puolassa varmaan joskus iltapäivällä. Matka taittuu. Ollaan Liettuassa. Me ollaan Liettuassa. Ollaan ajettu läpi yö. Oon nukkunut ehkä tunnin autossa. Nyt aamupalaksi Milky Way ja croissantti. Vielä on matkaa rajalle. 5,5 tuntia. 5,5 tuntia Varsovaan. Sellaista. Ei oikein lähde taas tänään. Tunnelma on katossa, ei olla edes Varsovassa ja kansipahvi paskana todennäköisesti. Jäähdin seassa on öljyä. Millainen on meidän tunnelmamme? Ikävä tunnelma. Ikävä tunnelma. Tästä jää vähän semmonen kyllä nice fiilis. Lähdettiin nyt sit kuitenkin koittamaan Varsovaan, eli toivotaan, että asiat menisi hyvin. Tästä joku 350 kilsaa vähän vajaa Varsovaan ja katsotaan kuinka käy. Toivottavasti hyvin. Ja toisaalta onneksi meillä on noin miinaharavat, että me voidaan etsiä sitten männät tuolta jostain lepikosta. Saadaan myytyä ne. Jos ne vaikka sais vielä takaisin. Vähän takoon. Joo. Loctite avaa vähän liitoksi. Se
on vähän nojannut niin sanotusti. Upsis. Ups. Puolalainen rekka. Satahattoa niskaan ja ohjusta, ei täällä kestä ellei pohjusta. Sillä kusessa ollaan, koko saakelin sakki. Kusessa ollaan, ja se tyhjenee takkiin. Siinä mielessä ei ole ihan paska hommaa, että kun täältä tehdään kesällä. Ja sit on pitää olla aika paljon kamaa päällä. Ja tehtävä kypärät ja liivit ja kaikki mukava. Niin sit se vielä kannatetaan miinaharavoita ja laimia ja muuta roivetta. Tuossa poliisi. Ambulanssi meni kärjissä, ei poliisi. Niin. Täällä on paljon näitä poliiseja. No mitäköhän vittua täällä on tapahtunut? Onkohan täällä joku ratsia? Ei sentään. On vähän otettu kokoon niin sanotusti. 3 autoa. Mielenkiintoista. Siellä on joku auto Ne pysähtynyt. ottaa jotain targettia. Mitäs täällä alkaa? Joku jono vai? Ei. Siis missä... Eiku, onks tää oikeesti josta rajaa? Silloin oli ihan vitun pitkä porukka. Nää voi olla kato ottamassa. Nää ei mene tänään sinne, nää menee aamuun. Niin. Silloin oli myös helvetin paljon rekkoja ja kuorma-autoja ja kaikkea. Mut vittu 70 kilsaa ennen rajaa. Tässä on kato se kuormaraja. Ai niin. Rekkaraja on vähän ylempänä. Ai niin, totta. Se ei aina kenenkään yli. Sama. Huomattiko yhtään silloin ekan kerran, kun astuitte Ukrainan ajoitte Ukrainan maaperälle? Kyllä. Kyllä. Kuumotti ihan vittuna. Eikö yhtään mitään odottaa? Ei. Oli vaan se, että joo, että täällä on silloin sodan alussa niin tälle tielle tapettiin porukkaa, kun on sabotööristä. Helpottaa ihan helvetisti. Tämän mä halusin tietää. Tämän mä halusin tietää. Toivon mukaan päästään elossa penille. Mut se kertoo sen silleen vähän, että mulla on muuten avaimet taskussa tyyppisesti. Joo, ne iski täällä tiellä helvetin moneen ja tappoi porukkaa sivileitäkin. Et saavat rajaa kiinni. Okei, hyvä. Kiva tietää. Vähän se avaakin se. No niin, se sabotööri kävi vaan miinoittamassa sen ja onko se miinoitettu edelleen? On, se on. Siis siinä oli kyltti miinoja. Mut se oli vaan toiseen suuntaan. Niin, se oli vaan niinku, sit kun sä olit tulossa pois, oli siinä. Ei ollut polun. Et silleen niinku sinne saat ajaa miinaa, mut sit kun tulet pois sieltä, niin varjellaan. Sitä ei tiennyt sinne toiseen suuntaan. Se ei ollut vaarallinen. Ei se ei ollut silleen vaarallinen. Niin. Ajohan siinä tietysti toinen auto meidän edellä. Ehkä se on lähtenyt. Niin. Ollaan päästy Ukrainaan. On ollut aika vaihteleva matka. Ja ollaan puitu kaiken maailman asioita ja nyt sitten yritetään päästä ennen ulkona liikkumiskieltoa sitten tuonne meidän safe houselle ja huomenna jatketaan matkaa Kiovan kautta itään. Käydään hakemassa vähän varusteita Kiovasta. Minäkin saan vihdoin oman kypärän, which is nice. Onko muilla jotain sanottavaa tässä kohtaa? Tunnelmia, ajatuksia? Super. Plus. Vasekaista. No niin, tästä tulee näitä moottoja. Roadis.
helvetin hyvin on sukellusvenekoneen. Tuolta Kiti. Eletään maaliskuun loppupuolta ja on hotelliravintola, jossa soi joululaulut. Mä mietin tätä jo silloin tammikuussa, kun oltiin, että onpas helvetin outoa, kun joululaulut soi. Ollaan ajettu tänään aika paljon. Tää on aika hieno hotelli, missä nyt ollaan yötä ja huomenna sitten loppumatka ajetaan koulutuspaikalle. Ollaan ajettu ihan vittuna. Ja tänään vielä viimeinen ajopätkä. Nukuttiin hotellissa. Edellinen yö oltiin tosiaan Safe Houseissa. No, eilen oli silleen kyllä mielenkiintoista, että ajettiin motori pitkin. Sitten ihan yhtäkkiä tulee joku kuski silleen ilman ajovaloja motorilla väärää kaistaa meitä vastaan. Sujahtaa siitä meidän niinku vierestä silleen, että me tajutaan vasta niinku auton takavaloista, että siinä tuli joku ihan pimeä kuski meitä vastaan. Ei me keritty edes säikähtää, kun se oli niin nopea tilanne. Silleen, että sit oli kyllä vähän sellainen, että mitä vittua tässä tapahtuu. Syötiin tässä hotellin ravintolassa eilen illalla hyvää ruokaa. Söin ekaa kertaa sipulikeittoa. Tosi hyvää oli kyllä. Se oli pakko sanoa. Ja, nyt mennään aamupalalle. Kello on 7 aamulla. Lähdetään ajaa viimeinen leggi. Ja sit ollaan siellä, missä meidän pitääkin olla. Eli parikymmentä kilsaa, 30, muutama 10 kilsaa linjoista. Tai itse asiassa etulinjasta, mikä on semmonen, mikä jännittää. Mutta sain eilen ostettua vihdoin kypärän, levyt mun PCC:n, eli plate carrieriin, ja sitten tommoset aktiivikuulosuojaimet, mitkä on ihan saatanan hyvät. Setti oli kohtuuhintainen ja löytyy kaikki todistukset siitä, että on ihan legittiä kamaa ja ei siinä. Mutta nyt pitää lähteä aamupalalle. Mulla on vähän sakkamaan, jos takaisin. Pyritkö se katsomaan, kuka siellä on? Sirp. Ai, siellä on tommonen aktiivinen lintu. Se koeta kumartaa meille. Niin. Hassu lintu. Kumpi on hölmö? Moi moi. Ai, siellä on tämmönen punainenkin. No moi. Sielläkin on teillä vähän asiaa. Ollaan taas tällaisella ihanalla perunapeltotiellä. Lähestytään noita rintamalinjoja. Ja täällä menee niinku autot vittu 3 kaistaa tuolla eessä, kun Ei oo mitään kaistoja, kun on vaan ei ole niinku mitään kaistoja, et on vaan reitteet. Siellä menee 3 autoa rinnakkain tuolla ees. Ja tää tie on tosiaan aika heikko. Action pätkää. Taas tulee vittu kuoppia. Ja täällä kun pitää lähteä rekkaa ohittaa, niin saa kyllä oikeesti katsoa, että mitä. No äsken ei voitu ohittaa rekkaa, kun oli niin paljon huonompi tie toisella puolella. Niin oli. Täällä on kaistaviisutkin, kun on kyllä. Vasta tulevien kaistalla. Ja nyt alkaa niinku virallinen ohituskaista, mutta sitäkään ei voi käyttää, vaan siellä mennään silti vastaan tulevia kaistaa. Oi. Paras pujottelija voittaa kisan, aina kun länkkärit näyttää mitä. Tässä aina tietä. Niin. Road is road. Road is road kyllä. Yrittää tässä pitää tätä kameraa paikallaan, niin vittu saatana mikä taistelu. Toi tyyppi meni silleen vitun kanssa. Jep, silleen minä näytän sulle. Turistit. Siis täällä
jotenkin meihemiä koko ajan. Et äskenkin meni niinku rekka oikealta ohi. Silleen niinku yhtä vitun kaaosta koko niinku ajo, et road is road. Mut silloin tietysti esimpi rengas, niin se uppoo noihin kuoppiin, mut niinku se on jotenkin niin niinku hämmentävää. Ja mitä lähemmäs me mennään tonne, niin sitä enemmän alkaa tulla sotilaskalustoa vastaan. Of course, mutta tästä se alkaa sitten. Panssarivalo pihalla. Onkohan toi joku sotamuseo? Se on varmaan joo. Kato, täällä on vittu tienparannus. Silta paskana. Mitä sä valitit? Silta paskana, kiertotie. Tämmöinen ihana metsäautotie. Jee, minä haluan mennä tuonne Lampeen, missä on mahdollisesti jalkaväkimiinuja. Siellä on jalat. Jalat jäänyt sinne. Nyt sitä turvavyön lukko on kyllä jossain vaiheessa ei varmaan enää edes toimi oikein. Sä nojaat eteenpäin, niin ottaa koko ajan kiinni. Niin. Täällä siinä on enemmän pelivaraa. Jep. Kato siellä se menee jotain vittu lujaa meitä ohi. Jep. Se on vitu hyvä, kun ohi, niin joku ääli jo ohittaa jollain hassun näköisellä autolla. Sä Halpaprojekti. Siellä on. No hyvä kuulosäämä, kun ottaa se fliissipikon korvi. 0,2 tiliä. Kattokaa. Tälleen rakos. Tilapäissilta. Oi vitsi. Aika makeeta. Siis tälleen niinku maasta tehty silta. Niin tää on. Niin, Tilapäissilta. sinne vaan rummut. Niin. Tää on pommitettu paskaksi toisilta. Niin on. Siellä on jokia ja... Onko siellä betonipantti? Vau. On tämmösiä elämyksiä, mitä vittu oho. Mitä saa hakea. Siinä oli RPGn puuloota. Aivan. Okei. Okay. Sä kerkisit sellaisesta ottaa. Niin se on tossakin varmaan päällä on leikkaan. Niin on. Niin paukkulooti. Niin on.